Tämä on Viini TV, Suomen antiseptisin viinimedia. Menossa mukaan Arto Viinipiru Koskelo, Ilkka Siren sekä Jazzista korvaamassa Hirvosen Anita. Uusi viikko, vanhat kujeet, jotain vinkkua pitäisi taas juoda. Anna, kun mä laskeudun tää norsunluu tornista, niin joo. Tämän päivän pössis kaksi valkoviiniä kahdesta eri uuden maailman maasta. On eka Chile ja sitten on Australia. Chileläinen juoti on melkein tyhjäksi, mutta eiköhän tästä yhdet samplet vielä saada. Mistäs? Elikkä kyseessä on Anakena-niminen tuottaja, kulkee täällä Viin TVn studiolla Anakena Skywalker nimellä. Ona on tää sarja vähän niinku Bemareissa ja näissä on kaikkea näitä ihmeen niinku autosarjoja. Ja rypelelaikit Riesling Vionier Chardonnay, joka on harvinaisen vittumainen blendi. No, mielenkiintoinen sekoitesotku, mutta katsotaan miltä vinkku maistuu. No, ollaanhan tätä vähän jo maistettu tässä, mutta hiukan. Tässä on tyhjä pullo. Mutta alkoi uutuus todella Chilen mittakaavassa. Pienikokoinen tuottaja, muistaakseni vaan 300 hehtaaria, mikä on Euroopassa jo kohtuullisen suuri. Mutta anyway, Chilessä vähän pieni, siellä ikään kuin suuri on valttia. Tosi on. Tämä on 2008, tätä löytyy Alkosta, mutta se on nuorempi vuosikerta, mutta tästä 2008 löytyy jo pikkusen tämmöistä kehittynyttä vibaa, tuo Riesling on lähtenyt vähän niin kuin developpeämään tolleen hassusti. Mitä mieltä? Trooppisia hedelmiä tuoksussa, mutta maku on linjakas. Paketti pysyy hyvin kasassa, siinä on tammea, mutta sitäkään ei ole millään tavalla liikaa. Ihan lopussa tulee vähän semmoinen niin kuin vihreän omenan kuorimainen aromi, mutta muuten mä sanoisin, että tämä on kyllä aika perkeleen kova paketti. Tosiaan poistuu, mun mielestä se oli joku 13 EG, joten sillä hinnalla varmaan yksi mielenkiintoisimpia uutuuksia Alkon valikoimassa, joten käykää testaamassa ihmeessä. Siis tässä jopa vähän semmoista terroir-mentaliteettia, nimittäin tuo loppu on samalla vähän semmoinen mineraalisen liituinen. Olipas aika monen sanahirviä, nyt kyllä pitää avata tätä termiä. Eli vähän kun purasis jotain mikä se nyt on saatana, se vihreä taulu, mihin opettajat piirsi silloin, kun oli 70-luku ja Kekkonen vallassa. Joka tapauksessa tiedätte, mistä mä puhun. Kouluja, niin mä en tiedä. Niin se on yleisesti ottaen harvinainen piirre tälleen uuden maailman viineissä, että tämä niin jollain tavalla onnistuu olemaan ekspressiivinen kompleksiviini. Tuo hinta on aika hyvä, peukkuudessa. Jes, sama lähtee täältä. Siirrytään eteenpäin. Seuraavaksi hypätään kenguruuden maahan, Australian tämmöinen kuin Wins Coonawarra Estate Chardonnay. Eli mantereelta toisille. Coonawarra on ehkä tunnetuin Cabernet Sauvignonista, mutta Chardonnay ilmeisesti kasvaa siellä oikein kivasti. Talon takana on sellainen pienimuotoinen panimojättiläinen nimeltä Foster's. Mutta ei anneta sen häiritä. Ei anneta sen pilata makua. Rehellisesti haisee pieni piaru lasissa, niin tässä on tämmöinen pieni reduction meneillään. Eli... No, mä luulen, että tarvitsee pikkasen happea tää viini, jotta se ikään kuin aukeaa. Tosi geneerinen Chardonnay tuoksu hyvässä kuin pahas. Chardonnay on aika neutraali rypäle. Siihen liitetään tietty määrä tammea, niin saadaan semmoinen tietynlainen taikaresepti, jolla valmistetut viinit on suht toistensa kaltaisia. Mutta tämä on nyt kommentti ennen kuin mä olisin maistanut, joten annetaan sen nyt armo. Se oli se huono merkki siitä, että jos viini on huonossa hapessa, niin juojat on vähintäänkin kohta. Wins Coonawarra Estate Chardonnay 2008 jatkaa paletilla aika samalla linjoilla kuin Nokassa. Eli mä sanoisin, että suht yllätyksetön viini, joka kuitenkin on ikään kuin teknisesti oikein tehty. Mikä tää hinta on? Mun mielestä se oli 11 tekee. 11 tekee. Around. Okei, okay, menee kympin väärälle puolelle. Joku menee muut sivulle. Sama lähtee, pitää beesata tämmönen perässä hittää, kun on harvinaisen tylsä, mutta siis kuitenkin niin ok pakkaa. Se on tämmönen, mistä ei voi olla vihainen. Se niin melkein vituttaa, ettei voi vähän niin piästä. Jos sulla on jotain kalaa ruokapöydässä ja sä haluat vähän vinkkua, etkä sä haluat välttämättä ajatella, mitä sä juot, niin sä avaat tällaisen pullon ja ihan tyytyväinen. Nuggetit. Esimerkiksi. Älkää syökö nuggetteja. Ne sisältää pelkkää paskaa. Niin kuin Viini TV. Onko meillä enää mitään asiaa? Ei ole mitään enää tämän jälkeen. Todetaan, että European Wine Bloggers Conference lähestyy uhkaavasti. Tämä klippi tulee varmasti sitä ennen. Silloin mennään Franciacortaan, Pohjois-Italiaan, mistä tulee Italian laadukkaimmat kuohuviinit. Sitten pitäisi tulla perkeleen kivaa ja eiköhän me jotain matskua sieltä kuvata vai mitä? Eiköhän. Olen hiprakassa jo pelkästään ajatuksista. Ei muuta kuin ensi kertaa. Muuu!